Tervetuloa tänne Siirtymän päiville. Tämä on Trooppinen aamupala ja seurassa DJ Lakka. Olemme mukana tuonne puolille päiville saakka. Tänään tulemme hieman tutustumaan meidän tulevaan ohjelmistomme, mikä on tässä pilottivaiheessa vielä päättämättä, tullaanko se sitten jatkossa tuottamaan vai ei. Ja suurin rooli sitten avaimet kädessä on tietenkin siellä teikäläinen eetterin toisessa päässä, eli radiovastaanottimen ääressä. CFM uudistuu tässä syksylle aika mukavasti ja tulee paljon uutta ohjelmasisältöä. Meidän pilottimme on Insen Media House-nimisen startup-yrityksen mediatuotanto, tällainen ponnistelu, jota tässä sitten Kimmon kanssa yhteistyössä mahdollisesti lähdetään viemään eteenpäin. Oletko sinä kiinnostunut tämän projektin suhteen esimerkiksi internetissä tapahtuvasta toimittajan tai muun radion haastatteluja, ohjelmasisältöjen laatua tai muuta, vaikkapa myyntiä mainoksien osalta? Kiinnostaako tällaisten asioiden edistäminen ja sitten luoda uraa radion parissa? Radiossa on taika itse aikoinaan, kun sille tielle lähdin, niin paluuta ei ole mihinkään eikä kiinnostakaan, että aina välillä jotain muuta on tullut tehtyä, mutta melkoinen kattaus näitä suomalaisia ja ihan globaalisti merkittäviä radiotaloja on tullut tutuksi tuossa matkan varrella, ja tänään sitten ollaan siinä pisteessä, että ollaan avaamassa tai tekemässä comebackia tonne Lamai FM:lle, joka sitten tuleekin toimimaan sitten siellä Siiaminlahdella näiden mahdollisten CFM:n aamuissakin kuultavien trooppisten aamupalaohjelmien nauhoitusstudiona ja paikkakuntana sille. Mikäli tämä projekti sitten tuosta kyytiin tulee, niin siinäpä sitten aimoannos eeppistä radioa, nimittäin aivan varmasti maailmankaikkeuden trooppisin ja eksoottisin suomenkielinen radio-ohjelma coming up, joten keskitytäänpä siihen, ei mitään muuta kuin pysy kuulla ja käyn loisteellista jatkoa tässäkin kohtaa.